Onpa hyvä aluksi vähän käsitellä tämmöisiä tiirikoinnin mystisiäkin puolia. Aloitetaan siitä, että mulla on tässä tämmöinen lukko, joka on hyvä esimerkki siitä, että minkä takia minä en suostu tiirikoimaan semmosia lukkoja, jotka on varmasti saatava sen jälkeen auki, koska tää ei tosiaan enää aukea avaimella, kun mä oon tän sorhannut jotenkin rikki sisäisesti. Ja tämähän on hirmu kiehtova tämmönen alumiinipohjainen lukko, joka sitten on jossain määrin varmasti haurastunut, kun minä sitä olen sorhannut ja ronkkinut. Ja tässä on monia tosi tällaisia hyviä ja kiinnostavia ominaisuuksia, joista varmaan tärkein on jo yksistään tämän avaimen reijän muoto. Tuossa on nimittäin tuolla ylhäällä semmoinen jännä muoto-osa, joka on itse asiassa vastatoimenpide sille, että kun normaalisti tiirikoidaan, niin tuonne laitetaan tämä jännitekampi. Ja kun sä tätä lähdet kääntämään, niin se hyvin helposti menee tuohon rakoon näin, ja sitten tässä ei ole enää mitään kääntövoimaa. Eli tämä on tosi ovelasti muotoiltu. Toki siis tässä ei ole mitään niin ovelaa, että sitä ei voisi kiertää, ja mulla esimerkiksi on tämmöinen toisenlainen jännitekampi, josta itse asiassa tykkään, koska siis tässä on toisessa päässä tämmöinen, ja toisessa päässä samanlainen, mutta toisinpäin, niin voi itse päättää sitten, että haluaako sen laittaa tänne jännitekammen tähän niin kuin näin päin, vai laittaako sen sitten näin päin. Eli vähän sen oman tyylin mukaisesti. Mä itse tykkään aina siitä, että se on tuohon 90 asteeseen. Se on mulle itselleni sellainen miellyttävämpi, niin mä sitä oon tupannut käyttämään, mutta vaihtoehdot on vaihtoehtoja ja näin. Ja tänne pystyy siis toisin sanoen kiertämään. Ja sit jos mä rupean miettimään, että mikä tässä on niin kuin jännä, on se justiinsa, että jännitekammessa esimerkiksi sen käytössä paine on tosi tärkeä. Ja kukaan ei koskaan oikeastaan pysty sanomaan, että kuinka paljon se on, että sen vaan oppii tekemällä. Eli mulla on yleensä se, että mä oon liian hento, että mä oon tosi varovainen ote siihen jännitekampeen, niin mun tavallaan täytyy aina ajatella, että mä runnon. Se johtuu varmaan siitä, että mä oon vähän tämmönen heiveröinen kaveri. Mut sitten aika monesti, kun mä seuraan muiden ohjeita, ne nimenomaan korostaa, että sen otteen siinä jännitekammessa täytyy itse asiassa olla aika hentoinen, ettei se sitten lukitu ja väänny ja jumitu koko se lukkojärjestelmä, kun siinä pitää sitä liiketilaa kuitenkin olla niin sanotusti. Ja tämähän nyt tietysti on semmoinen lukko, että tämä ei ikinä tule saamaan auki, mutta on silti niin kuin kiinnostavaa, että on, täällä on kuitenkin niin kuin lukko ja tässä on toiminnallisia osia. Niin mä pystyn tekemään tälle aika paljon asioita ja mä pystyn jossain määrin tuntemaan esimerkiksi nyt, että toi kaikista kauimmainen pinni meni oikeaan asentoon. Ja mä tunsin sen nimenomaan siitä, että tää kampi antoi pikkasen myöten ja sitten se palasi siihen normaaliin paineeseensa, joka kertoo, että se pinni jäi sinne alle. Ja mä pystyn itse asiassa tunnustelemaan sen ja tuntemaankin sen. Eli silloin kun sulla on normaali pinni, ja se ei ole oikeassa paikassa, niin siinä on se jousen tuoma jännite siinä tapissa. Ja sit jos taas sit se tappi on niinku oikeassa paikassa, niin se on vähän niinku semmoinen pilvi. Että se niinku nousee ja laskee kyllä, ja se on siinä olemassa, mutta se, siinä ei ole käytännössä mitään, mikä vastustaa sitä. Ja sit taas jos mä lähden tähän kolmanteen pinniin, joka on siis ihan totaalisen stuck, niin sen tuntee, että siis se ei liiku yhtään mihinkään, ja se on todennäköisesti se pinni, minkä takia tämä lukko on semmoinen, että sitä ei saa niin kuin auki oikein niin kuin mitenkään tällaisella pikkaamisella. Mutta on oikeasti aika mielenkiintoista tosiaan saa, että näitä erinäköisiä tällaisia visuaalisia ohjeita näiden lukkojen aukaisemiseen on, ja niissä usein yritetään sanallistaa sitä tuntoaistia, mikä on taas sit niinku se kaikista keskeisin juttu. Että sä niinku tunnet, että missä vaiheessa se antaa myöten sen seuraavan hampan ja missä vaiheessa ei. Ja siihen ei tavallaan ole mitään muuta kuin sitä, että paindaako se vai eikö se painda, onko se jumissa. Eli silloin niinku periaatteessa kolme vaihetta, missä se voi olla se yksittäinen pinni. Sitten sä käyt ne järjestelmällisesti läpi. Ja sitten tietysti jos lukko on vähän semmoinen niin kuin tämäkin, niin siitä tietysti myöskin kuuluu niitä ääniä, jotka sitten taas on semmoisia, että ne ei ole kaikissa lukoissa samoja. Ja niinkin vähän niin kuin oppii. Ja mä otin tämän sen takia esimerkiksi, että on hyvä muistaa noita mielen filosofisia asioita.
Ja tähän lukkoon liittyvästä mystiikasta kiinnostavaa on nimenomaan se, että siinä on vähän semmoista mystisyyttä just sen takia, että on tosi vaikeaa sanallistaa sitä tuntemusta, mikä tulee, kun se pinni antaa periksi ja sitten se ei annakaan periksi, koska näissä molemmissa sä väännät sitä ja siinä tapahtuu liikettä. Ja se on monesti suhteellista se ero, että muuttuuko se keveämmäksi vai onko se semmoinen, että se ei liiku kirveelläkään ja näin edespäin. Ja siinä ei tavallaan ole mitään sellaista absoluuttista, kaikki on vähän semmoista harmaan sävystä. Ja sitä on todella vaikea sanallistaa objektiivisesti. Ja sen takia sitten tulee vähän semmoinen mystinen juttu, että sä et voi vaan katsoa lockpicking-videoita ja oppi hyväksi lockpikkaajaksi, vaan sun pitää tehdä sitä ja vasta sitten tekemällä ja isolla työllä sä saat siihen sen taidon. Joka tietysti johtaa tähän mielenfilosofiseen Mary-argumenttiin, joka on tällainen Frank Jacksonin klassinen argumentti. Frank Jackson on hyvä mielenfilosofi ja hänellä on äärimmäisen vahva nimi, Frank Jackson. Ja hän esitti semmoisen argumentin semmoisesta Meeristä, joka ei koskaan näe punasta. Ja sitten se Meeri tietää kaiken valon fysikaalisista ominaisuuksista ja se tietää ja se pystyy mittaamaan kaikkia punaisen värähtelyjä ja muita vastaavia, mutta hän ei koskaan itse ole nähnyt punaista väriä. Ja sitten hänet viedään johonkin tilaan, missä hänen silmiinsä nähdään ja johdetaan ensimmäistä kertaa punaista valoa ja sitten kysytään, että saako hän tästä jotain uutta. Ja tätä on käytetty tosi monesti niin kuin fysikalismia vastaan argumenttina. Ja hyvin mielenkiintoista on se, että fysikalismia vastaan käytetty argumentti on monesti mulle ilmentynyt semmoisessa kontekstissa, missä vastustetaan naturalismia. Tämä on mulle vähän tällainen hämärä ajatus, koska Jackson itse esimerkiksi on epifenomenologi, eli toisin sanoen hän näkee, että mieli on suoraa seurausta kaikesta siitä, mitä fysikaalisessa tilassa on, eli sulla on aivot tietyssä kontekstissa ja sitten siitä syntyy tietoisuuden kokemus. Et sulla on se rakenne ja sitten sulla on se, mitä siinä ympärillä tapahtuu ja niihin tapahtuvat aistiärsytykset ja sitten sulla on se kaikki siinä. Niin sitten sulla on tavallaan semmoinen tietoisuus siinä kontekstissa. Ja tässä mallissa tietoisuus on passiivinen, eli fysiikka kaiken kaikkiaan määrää sen mielentilan, mutta mieli ei vaikuta siitä aineeseen millään tavalla. Ja tämä on tosi kiinnostava, koska tämähän on antiteesi sille, mihin sitä aika monesti ruvetaan sovittamaan, eli just siihen, että maailma ei voi olla naturalistinen. Ja sen takia sitten tarvitaan sielu, joka kontrolloi sitä ainetta, ja aine ei välttämättä reagoi siihen sieluun millään tavalla. Eli tässä menee asiat tavallaan just päinvastoin. Mutta jos palataan sitten tangentista siihen tosiasiaan, niin se, minkä takia mä puhuin niin paljon tästä tuntoaisti vaikeasta viestinnällisyydestä, niin on se, että mä haluan tavallaan virittää sen, että mulle tässä Jacksonin argumentissa on tavallaan ongelmana just se, että meillä on se joku Meeri, joka on supertiedemies, joka on lukenut kaiken punaisesta valosta ja se tietää väreistä paljon ja se on fysikaalisesti knowledgeable tyyppi. Ja sitten ajatellaan tavallaan, että se on jotenkin ongelma, että se kokee jotain uutta silloin, kun se punainen väri menee sen silmiin. Kun mulle on ihan ilmiselvä, että se on vähän sama juttu kuin tämän lukon pikkaamisen kanssa. Kysymys ei ole siitä, että onko maailma fysikalistinen vai ei, vaan siitä, että kuuloaisti ja näköaisti on erilaisia kuin tuntoaisti. Ja näin ollen siinä ei ole mitään yliluonnollisempaa, että me avataan jotain tämmöisiä vempeleitä, joita me ei nähdä. Koska me tunnetaan, ja tavallaan se on tuntoaistin kautta tapahtuva, se on tosi erilainen aisti. Ja meillä on aika vähän kielellistämisiä ollut erilaisille tuntoaistimuksille muutenkin. Ja tässä voi olla tämmöinen kulttuurinenkin ongelma, että meillä on tuntoaisti silleen heikosti kielellistetty, jolloin siis kysymys ei ole edes kielen rajoista, vaan siitä, että meidän kulttuuri ei ole jaksanut panostaa siihen. Ja siitä kautta tulee tavallaan semmoisia isoja puutteita siihen, että miten esimerkiksi kunnolla kuvataan jotain sellaista tuntemusta, mikä tulee siitä, kun joku hammas painaa. Ja sen takia, jos joku esimerkiksi kysyy multa, että jos mä en pidä tietoisuutta mitenkään erityisenä ja että mä en pidä sitä yliluonnollisena, niin miten ihmeessä mä näen jotain eroa kissojen ja tiiliskivien välillä? Ja mun vastaus on suunnilleen sama syy, minkä takia mä näen eroa tippukivien ja huoneilman välillä. Eihän se epäidenttisyys tarkoita sitä, että toinen on naturalistinen ja toinen ei. Sä kykenet haistimaan niitä eroja ja havaitsemaan niitä eroja. Ja niitä eroja on.
mutta se ei tarkoita sitä, että se essenssi on jotenkin oleellisesti eri maailmasta. Eli siinä mielessä mä näen, että esimerkiksi tippukivi on omanlaisensa tämmöinen kombinaatio erinäköisiä atomeja. Se on muuten mielenkiintoista itse asiassa, että siis tippukivithän syntyy siitä, että ne ainekset on liuennut veteen. Joten aina kun sä löydät jonkun tippukiven, niin sä periaatteessa tiedät, että se liukenee veteen, mutta et sä niitä yleensä silti lähde niin kuin kahviin sulattamaan, koska ne aikajänteet on ihan uskomattoman pitkiä, mutta näin niin kuin tangenttina mun mielestä ihan hauska. Ja sen takia tosiaan mä en näe, että se Knowledge-argumentti, mikä sillä Jacksonilla on, niin on itse asiassa niin kauhean vahva, koska se ei mun mielestä käsittele niinkään sitä, että nyt me todennetaan jotain, jossa on ero tietoisuuksien ja ei-tietoisuuksien välillä, vaan se on just se, että se näköaisti on erilainen kuin esimerkiksi lukukyky tai se, että meillä on joku värireseptori tuolla silmässä, niin se on eri juttu kuin joku lukeminen tai sä kuuntelet jotain luentoja jostain väreistä tai muuta vastaavaa. Ja se mun mielestä on aika oleellinen juttu justiinsa, eli en mäkään sano, että lockpikkaamisessa on jotain yliluonnollista tai epänaturalistista, vaan sen takia, että mä en pysty mun silmällä tai videolla kuvaamaan esimerkiksi sitä, että miltä tuntuu painaa jotain jännitekampea ja mitä se tarkoittaa sen lukon aukeamisen yhteydessä. Ja sen takia musta tuntuu, että aika monet Jacksonia koskevat argumentit on vähän tämmöisiä, sanotaanko, yli yksinkertaistavia tai sitten toisesta päästä äärimmäisen paljon liikaa kompleksistavia. Eli siellä ruvetaan vetämään niin korkealentoisia konsepteja tai sitten tavallaan niin yksinkertaisia ruvetaan puhumaan vain jostain sielusta tai jotain. Mä en oikeastaan tiedä mitään sen parempaa analogia siihen, kun kyllä mä tämänkin lukon saan auki ja se tapahtuu silleen, että mä oon tehnyt tästä tällaisen bumpkiin ja tämä lukko aukeaa enää vain tietyillä lukonmurtotekniikoilla. Tätä ei saa avattua avaimella, mutta tämän saa tiirikoitua, kun tietää, mitä tekee. Joskus yksinkertaiset vastaukset on yksinkertaisia vastauksia. Ja sen takia tavallaan mä en ole kauhean vakuuttunut tästä Jacksonin epifenomenologisesta argumentista, vaikka se kieltämättä filosofisesti monin paikoin onkin hienosti muotoiltu ja muuta vastaavaa.